Moikka! Tämän päivässä videossa me tehdään näitä mokkapalamuffinsseja. Aloitapa vatkaamalla 2 kananmunaa ja 2 desilitraa sokeria kovaksi vaaleaksi vaahdoksi. Jos sinulta löytyy yleiskone, ehdit tällä aikaa sekoittaa kuivat aineet keskenään. Sekoita keskenään 3,5 desilitraa vehnäjauhoja, 2 ruokalusikkaa tummaa kaakaojauhetta, 1 teelusikka leivinjauhetta ja 2 teelusikkaa vaniljasokeria. Mittasin vielä 1 desilitran juoksevaa margariinia. Voit tietenkin käyttää perussulatettua voita. Kun kananmunasokerivaahto on varmasti paksua ja vaaleaa, siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Yhdistetään nyt kaikki ainekset keskenään. Siivilöin ensin osan jauhosta kananmunasokerivaahdon joukkoon, lisäsin tähän sitten 1 desilitran maitoa sekä 1 desilitran sulatettua rasvaa varovasti nuolijalla käännellen. Lisää kuivia aineita, nestettä ja rasvaa vuorotellen, jotta taikinasta tulee mahdollisimman tasaista. Tästä taikinasta tuli itselleni 11 muffinssia, mutta eiköhän se riitä 12. Paistan näitä muffinssia 200-asteisessa uunissa noin 15 minuuttia, tai kunnes hammastikkuun ei jää enää taikinaa. Omat muffini eivät onneksi päässeet ihan kuivahtamaan. Anna näille sitten jäähtyä huoneen lämpöön ennen kuin ryhdymme kuorruttamaan. Tehdään kuulkaas kaakaovoikreemi. Vatkaa 200 grammaa pehmeää margariinia vaaleaksi vaahdoksi ja lisää tähän sitten keskenään sekoitetut 3,5 desilitraa tomusokeria ja 2 ruokalusikkaa tummaa kaakaojauhetta. Tämä muuten pöllyä vatkatessa, joten lähde pienellä teholla. Vatkaa hyvin ja lisää lopuksi vielä 2 ruokalusikkaa vahvaa kahvia ja halutessasi 2 teelusikkaa vaniljatiivistettä. Pussitin valmiin kuohkean voikreemin pursetin pussiin ja pursetin sitä kauniita huippuja ja ruusukkeita muffinssien päälle. Voit myös levittää kuorrutteen muffinssien päälle vaikka veitsellä, mutta hei, älä unohda nomparelleja. Kuorrutteesta riittää muuten varmasti 12 muffinia. Ja jos et pidä voikreemistä, voit korvata sen perinteisellä mokkapalakuorrutteella. Nyt ei pidä enää muuta kuin näitä maistaa. No niin, näin nämä mokkapalamuffinsit olisi valmiita. Ulkonäkö on kyllä kaunis, mutta entäpä maku? Maistuu muuten varmasti vieraille. Kannattaa kokeilla. Kiitos taas, että jaksoit katsoa tämän videon. Ja nähdään ensi kerralla.